Kyllä vaan, eli homma on edennyt kivasti. Täällä on laitettu uusi katkaisija paikalle. Ja alempi muovikate on paikalla, ja tähän pitää vielä tämä laittaa paikalle. Ja sitten virtalokko ruuvata sieltä tosiaan ikään kuin tuosta kiinni. Ja sitten tämä ylempi muovi vielä tähän. Ollut järkiliike, kun nämä on nyt samalla kiristetty nämä molemmat. Tällaiset mukavan jämäkät. Tai keilu tämän verran vapaa-asennossa. Ennen tuota kiristystä, mutta opetetaan läpi. Mitenköhän mua sirke mitä tehdään. Oi perisen vittu saatana. Vähän päälle, odottakaa hetki. Näkyy se on jotakin. Tai mä pas koitan toista kikkaa. Onko nää saman muosia vai? Sanoin tähän kuhunaamiseen tää aika. Kuhnurointi. On saatana kun kortoinkin laittaa sanonko mihinkä. Perkele! Naapuri katsoo, että mitä vittua saapina siellä säätää. Yritän pitää vastaa, ettei tuo rupee. Joskus täytyy. Oi vittu! Yritän pitää vastaan, mutta ei mennä piisata sekä. Vittujen perkeleen, saatanan Kristuksen vittu. Se ei ole sitä kielen käyttöä. Vittu kun väsyä sorjantteja. Olisiko tää saatana ovi pysymään auki? Vittujen saatanan perkeleen vittu. Se on vedetty täällä. Voi saatana. Aika ihmetellä kottana. Oi jumalauta. Mä sun sormatkin niin pilusti. Niin. Ei se mennyt kuin hermot. Pitää sen pahempaa.
Siihen ei mennyt muuta kuin hervetta. Liian monta. Se on tällä. Kyllä vaan. Seuraavaksi on näitten polttien kiristys, millä nää muovikatteet on kiinni. Tällä on. Sitten tällä. Tuolla se virtalukko vaan on kiinni. Tumalakihan katkes video. Toivottavasti siitä jotakin näkyy. Joo, näkyy siitä. Tarvii molemmat kädet nyt. Muistaa jollakin pyhirillä vielä kiristä. Sitten. Enkä perissä samalla täällä. Valta Power Partner. Kyllä. Tänään on luvassa, että ainakin kaksi esittelyvideota tulossa. Ei ole tämä Never Ever Holland, vaan työkoneen linjalla mennään vielä. Kotimaista ja ranskalaista, sen verran vinkkaa. Eikä ole myöskään tuo tuossa, vaikka ranskis onkin. Joo. Laitetaan se kate tähän päälle. Ottako se hetki. Elikkä siis tämä. Tuo houli on tuossa suunnanvaihtoa varten. Tämä vedetään tähän näin niinku. Sanonko mikä nahka. Kumminkin alakämmärtäkö väärin. Siitä jotakin näkö. Toivottavasti. Huomasti antaaks, jos ette nähä. Nyt mä kekkoin tämä kummin tästä helvettiin. Suunnanvaihtoista tuli kaljun näköinen. Kyllä vain. Sitten tämä ristuksen saatana perkele vittu. No, siitä näkyy rattia ainakin.
tämä saatana kummikuttaa. Suunnanvaihtaja ei aivan näyttää. Että meikäläisen kädet. Perkele. Ja saatanan perkeleen vittu. Hienolta näytti. Se on mennyt kuin hermot. Raivokohtaus oli likillä. Moi. Mä tuli paskaasi. Kynnä taas nääkö. Yksi pultti tuolta reunalta ja sitten vielä nämä katteet tästä kojuttaulusta. Saatana niinku peukalla perseessä olis kun näitä töitä tekee. Et tuu mitään. Kristu. Joo, testataas. Mm.
hyvä minä, että onnistu. Ei ole tuon enempää tähän parkkeihin tullut tuntia. Kaikki verkki. Mutta joo. Meikällä ne oli MR-ratskuja. Kiitos katsomisesta ja tilakkaa ja tykäkkää. Kiitos, hei.